Niin, tervetuloa uuteen videopariin, näin. Moikka, se on Junttu Vlog aina täällä taas ja tervetuloa uuteen videopariin. Mä en syy tiedä mun synttärilahja toivon, minä mä olen sain nänä. Tännösen. Batman. Tiri. Näin täällä on hyvä peli, en mä niin, en oo vielä kokeillut. Sitten, Robin. Yhdessä Super Tech Deluxe. Ja tänne se kortin. Kolme luotteille kortti. Niin. Emmi. Takaviin. Paljon onnea 19-vuotiaalle. Tai äiti ja hänen miehensä Joonakselle. Sitten tääkin on varmaan hyvä peli, mä en oo vielä tätäkään kokeilu. Sa Top of the Closus. Miks tää näytti väärinpäin tätä tekstiä? Vai no, oikein päin. Kameroissa näyttää, että tää olisi sille väärinpäin teksti. Mut oikeassa näyttää, että se olisi sille. Sitten tää meni. Ja tietty kitara. Mitä mä oon jo perjantaina. Siinä on streamis. Joo. Tänne ne mun tänä vuonna synttärilahjo. Joo. Tänne kun mä opettelen sitten soittamaan. Joo. Siinä oli mun tänä vuonna toivonut synttärilahja mutsilta. Mä en tiedä mitä mä saan tuolta mummolta tai Riikolta. Niin. Tässä oli aina suurimma osa. Niin. Joo, ei näissä mitään muuta. Tykätkää, tilatkaa, kommentoja, moi.